目の弱まったベンをモスに託して四国へ向かった。そこでは新たに刀剣の横綱武蔵、そして山賊を率いるビルを仲間に得た。だが銀は四国宇和島にはさらに強い男がいることを耳にしたのだった。紅桜、史上最強と呼ばれる男。Tuollahan ovat Siima, eikö niin? Kuules Musashi, sinun on aika kertoa vähän siitä maailman vahvimmasta koirasta, mikä sen nimi on. Benitsakura, eikö niin Musashi? Kuulin siitä paljon silloin, kun olin sirkuksessa. Kaikki sanoivat, että se on aivan uskomaton. Niin. Se on maailman vahvin koira. Maailman vahvin koira. Sanotaan, että Benitsakura syntyi korkealla lumisilla vuorilla 10 vuotta sitten. Se oli aivan tavallinen pieni pentu. Mutta se kasvoi nopeasti ja siitä tuli vahva. Kun se oli 3 vuotta vanha, yksikään koira ei pärjännyt enää sille. Se alkoi osallistua kilpailuihin ja se voitti joka kilpailun, johon se osallistui. Lopulta se pääsi mestaruuskilpailujen loppuotteluun. Sitä vastassa oli suuri ja voittamaton mestari Tsunarashi, joka oli voittanut mestaruuden 6 kertaa aikaisemmin ja saanut kaikki mahdolliset kunniamerkit. Se oli 8-vuotias ja todella niin veteraani. Loppuottelusta puhutaan vielä tänäkin päivänä. Ne taistelivat kuin mielipuolet ja antoivat kaikkensa. Yleisö oli aivan haltioisaan. Thank you.
Puolen tunnin kuluttua ottelu vihellettiin poikki. Sillä kertaa Tsunarashi voitti täpärästi ja sai pitää mestarin tittelinsä. Benitsakura oli tyytymätön. Se oli sitä paitsi menettänyt molemmat korvansa. Isäntänsä johdolla se harjoitteli ja kasvatti voimiaan uusinta ottelua varten. Mutta 8-vuotias mestari kieltäytyi vastaamasta haasteeseen. Seuraavana vuonna se vetäytyi lepoon, koska se menetti näkönsä molemmista silmistään. Miten Benitsakuran kävi? Se jatkoi harjoittelua, sillä se ei tiennyt, että Tsunarashi oli lopettanut. Se harjoitteli yötä päivää. Sillä oli vain yksi päämäärä, uusinta ottelu Tsunarashia vastaan. Sitten tuli talvi. Aika kului ja Benitsakura täytti 6 vuotta. Se oli voittamaton ja se halusi otella uudestaan Tsunarashia vastaan. Eränä päivänä se ei enää jaksanut odottaa. Se siis karkasi? Niin. Se ui meren yli, saman meren yli kuin tekin, sillä se oli päättänyt etsiä Tsunarashin. Sen sisällä paloi tuli. Mikä koston himo? Mutta Benitsakuran oli vaikea uskoa silmiä, kun se lopulta löysi Tsunarashin. Miten se oli voinut muuttua niin paljon? Sokea Tsunarashi antoi nuorien taistelukoirien purra itseään korvista. Se oli ruma ja turkki oli takkuinen. Benitsakura raivostui. Sen jälkeen kukaan ei ole nähnyt Benitsakuraa. Mutta se on täällä Uvajimassa. Niin, saamieni tietojen mukaan se on täällä. Minun täytyy saada tavata maailman vahvin koira. Samaan aikaan haaksirikkoutuneella laivalla Ben ja muut koirat alkoivat ihmetellä, missä Uvajimaan lähteneet koirat oikein viipyivät. Cross hyppää veteen ja lähtee etsimään hopeanuolta. Se ponnistelee eteenpäin voimakkaassa virrassa. Mitä tuolla huudetaan? Se on härkätaistelun yleisöä. Härkätaistelu? Niin, 2 härkää taistelee toisiaan vastaan. Tule nyt. Mutta mitä tuo oikein on? Mitä? Ne sitten pitää. Huolehdi koirasta. Minä tulen. Miten noin vanha koira voi olla niin vahva? Uskomatonta. Härkän on suuri kuin vuori. Miten me saisimme yhteyttä tuohon koiraan? Meidän täytyy tehdä se omalla tavallamme. Tarkoitatko sinä? Sinähän olet Benitsakura, eikö niin? Mistä sinä tiedät minun nimeni, Pentu? Kaulapanta takaisin! Noinko sinä tervehdit? Minä maksan samalla mitalla!
Hopeanuoli! Vai naurat sinä? Miten se voi pysäyttää noin voimakkaan iskun, vaikka on niin pieni? Hyvä, hyvä, pentu, hyvä! Penitsakura, sinä löit minua 2 kertaa, mutta minä löin sinua vain kerran. Minulla on siis 1 kerta jäljellä, ymmärrätkö? Mitä? Saat sen joskus myöhemmin. Hei sitten! Mitä sinä oikein aiot? Me jatkamme taistelua myöhemmin. Mitä sinä sanot? Aiotko lähteä yksin taas? Älä ole tyhmä. Kuuntele nyt, Hopeanuoli. Sinä olet johtaja, koska Penny ei ole täällä. Löikö se sinua 2 kertaa? Minä kyllä näytän sille. Hyökätään kaikki yhdessä, olkoonkin maailman vahvin koira. Ottakaa nyt rauhallisesti vain. Me olemme sinua vanhempia, me ymmärrämme paremmin. Kukaan ei tee meistä naurunalaisia. Odottakaahan nyt. Miksi mukaan? Tässä joukossa iällä ei ole suurta merkitystä. Emme me mitään pahaa tarkoittaneet. En minä välitä, mutta olen varma, että me tarvitsemme Penitsakuraa. Emme voi pakottaa sitä lähtemään mukaan, vaikka koko joukko hyökkäisimme sen kimppuun. Hopeanuoli on aivan oikeassa. Väkivalloin Penitsakuraa ei saa minnekään. Mitä tehdään, Hopeanuoli? Annoin sen lyödä minua 2 kertaa niin, että saisin tilaisuuden tavata sen uudelleen. Minä ymmärrän. Eikö teillä 3:lla ole minkäänlaisia aivoja? Mitä sinä sanoit? Rauhoitu, pysy nahoissasi, häivy! Ja sinun oli aikakin herätä. Missä minä olen? Kuka ihme sinä olet? Mitä tämä merkitsee? Älä hätäile. Isäntäni löysi sinut sen ja kävi kai sinua sääliksi. Mutta missä minä olen? Etkö sinä muista mitään? Me löysimme sinut rannalla. Sinä olit Shikokussa. Olit aika heikossa kunnossa. Olenko minä Shikokussa? Jestas, minä selvisin! Kiitos, että pelastitte minut. Olisin kiitollisempi, jos pääsisin tästä ketjusta. Mihin sinulla on niin kiire? Kerro vanhalle ja viisaalle koiralle ongelmasi. Ehkä minä voin auttaa sinua. Yhtäkkiä Cross tunsi olonsa niin turvalliseksi, että se uskalsi istahtaa ja rentoutua. Sanotko sinä, että koko pohjoisosa on tuhottu? Kurobe, miten sinä voit? 4 ja 5 joukko on tuhottu. Minä tulin kertomaan Penille. Kurobe! Ben, sinun täytyy mennä isäntäsi luo niin, että eläinlääkäri voi hoitaa silmiäsi. Me muut lähdemme pohjoiseen. Mutta... Tiedän, että se on sinusta vaikeaa, mutta emme taistele Agagabutoa vastaan vielä vähän aikaan. Sinun täytyy saada näkösi takaisin, jos aiot taistella muiden mukana. Anteeksi, Mos. Kuulkaa kaikki. Meidän täytyy puolustaa alueen pohjoisosaa, kunnes Hopeanuoli ja muut palaavat. Mos, odota vähän. Ros, vie Ben isäntänsä luo. Tietenkin minä autan Beniä, mutta miten minä löydän teidät taas? Gross, näin vanhaa ja viisasta koiraa sinä et narraa. Oh? Sinun täytyy ottaa rauhallisesti jonkin aikaa pentujen takia.
Mos? Gross kertoi Penitsa Kuuralle, mitä oli tapahtunut. Sen täytyi löytää hopeanuoli niin pian kuin mahdollista. Hopeanuoli, sekö sen rohkean pennun nimi on? Olen tavannut sen. Olen varma, että se haluaa tavata minut uudestaan. Mitä? Tunnetko sinä hopeanuolen? Tunnen minä. Olin itse samanlainen sen ikäisenä, yhtä malttamaton. Onko hopeanuoli siellä ulkona? On, ja se on tullut taistelemaan minua vastaan. Et saa taistella sitä vastaan. Sehän on vain pentu. Se on silti taistelukoira, ja se tuli itse haastamaan minut taisteluun. Penitsa Kuura, meillä on selvittämättömiä asioita. Mene pois, et pärjää sitä vastaan. Gross, mitä sinä täällä teet? Selitä myöhemmin. Lähde heti pois. Täällä minä olen, pentu. Olet rohkea, kun tulit yksin. Missä kaikki sinun ystäväsi ovat? En tarvitse niitä nyt. Minulla on sinulle asiaa. Haluan, että sinä liityt meidän joukkoomme. Gross kertoi kaiken. Miten aiot saada minut lähtemään mukaan? Olen valmis vaikka taistelemaan kanssasi. Olet hullu. Etkö sinä tiedä, kenet haastat? Tietenkin tiedän. Siksi haluankin Penitsa Kuuran mukaan. Haluan pyytää yhtä asiaa ennen kuin aloitetaan. Jos minä kuolen, haluan, että sinä ryhdyt lauman johtajaksi. Lupaan tehdä sen. Katsotaan nyt, oletko niin rohkea kuin annat ymmärtää. Varo, hopeanuoli! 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 Lopeta luojan tähden. Olemme tehneet turhaa työtä, jos kuolet tänne. Ylös, pentu! Miten voit lähettää raskaan olevan naisen taistelukentälle? Raskaana? Gross, saatko sinä pentuja? Ja Ben on niiden isä, eikö niin? Penitsa Kuura, aion taistella kanssasi ja todistaa, että olen vahvempi kuin sinä. Taistelen Benin takia ja siksi, että se luovutti minulle vastuun toimia lauman johtajana. Hopeanuoli! Minä tiedän, mitä teen, Gross. Kuole mielelleni hyvän asian puolesta. Hopeanuoli! Hopeanuoli! Se ei näytä ollenkaan pelkäävän kuolemaan. Se on aivan rauhallinen ja todellakin hyvin rohkea. Tuohon ansaan minä en toista kertaa mene. Uskomatonta! Minä olen paljon isompi! Päästä irti, pentu! Äsken sinulla oli tuuria, mutta jos jatkat, se tappaa sinut. Kirottua. Hopeanuoli! Kirottua. Lopeta nyt. Penitsa Kuura voitti. Ei tämä vielä lopussa ole. Olet huono häviäjä. Et tiedä, miltä minusta tuntuu. Anna tulla. Minähän olen vielä elossa. Oletpa sinä sisukas otus. Taisin erehtyä sinun suhteesi. Miten niin erehtynyt? Mitä sinä tarkoitat? Olette molemmat tehneet minun suuren vaikutuksen. Tarkoitat siis, että... Että aiot lähteä meidän kanssamme. Juuri niin. Suuri Penitsa Kuura omistaa lopun elämäänsä sinulle, pentu. Huh?
Tule takaisin! Pysähdy! Tule takaisin! Daisuki! Voi hopea nuoli. Sinä se olet oikea koira. Nyt kun koirat ovat saaneet mukaansa maailman vahvimman koiran, tuntevat ne itseensä tarpeeksi voimakkaiksi kohtaamaan pahan akakka puuttokarhun. Hopeanuoli johtajanaan ne lähtevät pitkälle kotimatkalle.南も男たちの壮絶な戦いが激しく燃え上がる。赤兜との決戦の日まであと半月。そして今北の地ではモスたちの前に陸奥四天王が立ちはだかった。銀を急げ、熱き涙、友の死を乗り越えて。今耳を澄ますと男たちのドラマが聞こえてくる。